Moro, se on Jupe. Tänään jatketaan tätä Minecraftissa tämän uimalta rakennusta. Tai no, on tämä nyt joku uimals. Mä käväsin tuossa äsken niin jonkun vartin pyörähin netherissä vielä ja kävin keräämässä joku 30 blokkia. Niin eli mitä se on? 30 blokkia. Onko se niinku pari stäkkiä kvartsia kävin hakemassa. Mä tuossa käytin omia matemaattisia taitojani ja ainakin yritin laskea oikein, niin katoin sillä, että tarvitsin pikkusemmän kuortsia, niin kävisin sitten hakemassa. Toivottavasti nytten on oikean verta. Niin ei tarvitsisi enää kuortsia ainakaan käydä keräilemässä. Ei. Mä en halua tämän uimaltaan. Oi pit! Kello, hetkellä nyt on 5. päivä, joulukuuta. Kello on 1. Oho, mä en tiedä suoraan sanottua, kerkeänkö me saa tätä tämän päivän puolelle enää perkeleen ulos. Se on vähän siinä. Sitten pitää katsoa, että jos... Ei helvetti, mitä tuona haluaa laittaa. Mulla menee kvartsista liikaakin. Vittu, täällä on mä virtaus. Noin. Ei perkele. Onko se virtaukset? Tässä vedä se työntekeminen, joka voin aivan perseestä. Kato, se alkaa helvetti näyttää joltakin uimaltalta. Noin. Mä nyt en muista, oliko mun alun perin tarjotus, että mä olisin tehnyt tästä vielä pikkusen laajemmalti tätä kvartsia laittanut, mutta mä en ole aivan varma ja en jaksa käydä kerräämässä enempää, niin tehdään tällä. Katsotaan, jos korjataan sitten joskus myöhemmin tai jotakin vastaavaa. Jaha, lapio hajosi. No. Lätkitäänpä näitä sitten tänne. Valokki pitäisi tänne sitten vielä vääntää ja sitten pitäisi katsoa, miten sitä värjättyä lasia tehtiin. En ole kattonut ollenkaan, vaikka olen kreativessa käyttänyt sitä lasia. Jotta kun se on aivan ja tehdään suoraan vaan uusi, niin tarvitsee käy etsimässä. Nyt se meni väärään mestaan. Noin. Kissat naukuu. Joku sanoo siitäkin, että minun... Mikä? Etkö ne muista oikeastaan. Minun... Joku lausahus. Vittu, mä en muista, mitähän se sen sanottiin. Mahtavat vai mitähän? Jotakin sinne päin se oli. Taulukot. Tää on tämmönen rakentaminen taas tämmöstä. Olenpas vähän hiljaa ja hakkaan tässä hiekkaa. Vittu. Mutta eiköhän me tästä nyt kuitenkin selvitä. Tää on dirtti messistä, saatetaan jossakin vaiheessa taas tarvita. Jes, 23 blokkia jäi ylimääräiseksi. Niin kuin minä yritinkin katsoa, että mitä sattuu on ympärille vielä. Montakohan se on, hetkona. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Se on 12 joka aseen suurin piirtein. Eikö hetkona? 12, 12, ja se lyhenee, niin 10 ja 10. Se jääpii silti mulla vaan, kun pitää käydä vieläkin netherissä hakemassa pikkusen kvartsia. Mutta, eikö hetkinen, olihan se enemmän peräti? Suoraan sanottuna en muista. No, laitetaan nyt nämä loput kuortsit tänne nyt kuitenkin. Mä jossakin offscreen näistä käväisin korjaamassa tuo, että me tarvitko tuon muutama. No ei häiritten tuo. Tämmöinen tuo blokki tuolta ja laitetaan tuon. Noin. Sitten, joo, me muistankin. Vettä tarvittaisi aika vitusti, mutta me nyt en sitä ala laittamaan. Vaan käytetään näitä. Mitenkö se tehdään aitoja? Ei ainakaan nui. Se on blokki. Tästä ei varmaan mitään NS-tikkuja tehdä. Mikä sitä blokeista piettää?
Ottakaa me katson tuosta Oho, toikos väärää ikkunankin tuo. No, mennyt päälle. Mikä sulla on vaivaa? Hei hei, mikä sulla on? Noniin. Kun mä oon nyt vihdoinkin saanut teille toisen näytön, tosin mä en ole kyllä vielä meikäläisen, tämä on lainassa toistaiseksi. Kuinka teen aitoja? Joo, pitää tätä blokkeja ja sitten niistä voit. Okei. Hyvä, nyt on tuo, niin pystyy tällä vähän helpottaa omaa elämää. 12 ei turvi tähdytti mihinkään. Oho, nyt meni päin vittua koko touhu. 30, eiköhän me sillä selvitä toivottavasti. Katsotaan. Mä suunnittelin tähän tämmösen hauskan näköisen sydämin tuohon ylös. Noin. Ei se vittu vielä loppu kesken. Perse. Hauskan näköinen sitä kyllä tullut. Kurkku on täynnä räkkejä, kissat huutaa. Vittu. Just tuli tasaisesti aika hyvin. Joo, näillekin alkaa taas vaivaamaan meidän jätkää. Oliks meillä Ganaa mitä vettä? Oho. Se on hyvä, me viime videossa sanoin, että mä yritän välttää toistamasta pelejä, mitä mä oon jo pelannut. Jös, aivan just riitti. Mutta Minecraft nyt on tämmönen, että tätä kaikki haluaa nähdä, niin kai tätä pitää pelata pikkusen enempi. Ja mulla on muutenkin nyt vähän kiireellinen aikataulu. No, nyt se alkaa olemaan aika reti. Mitenköhän mä olin sitä suunnitellut? Sen piti saa... Joo, sitten tehdään... Pistetäänpä lamppuja seuraavaksi. Onko mulla täällä on... Montakaan mä tätä tarvin. Kun musta mitenköhän se tehtiä, satana. Tehänpä nyt... Se on ylimääräinen siellä. Me tehdään aikaan noin. Se oli jotenkin redstonen kanssa tehdä. Ota, katsotaanpa sekin sitten nyt samaan tien, kun se Minecraftikin auki. Eli se on tota... Okei, siis laitetaan... Joo, tarvitaan... No joo, tuostahan me saadaan. Otan tuosta... No. Tai niin perustus laittaa helvetti tuonne arkun ala-arreun. En tiedä miten se on mahdollista, helvetti. Noin. Oho, no pitäisikö laittaa useampi tännekin, niin tulee ehkä nuo lamput kaikki. Mä tarvin vielä näitä lisää. Eikö vittu, mulla oli näitä kannus. Niin. Miten tän 4. No tuo nyt loppuu eikä välttämättä lopuukka, katsotaan. No loppuu se kesken sittenkin. Tää on vielä 11. Noin. Oho, väärä blokki. Tuo 8. Sun nyt tää reippaammin suoraan vittu, jos laittanut vaan, mutta... yritin säästellä. Sitten... tarvitaan 4 tikkua. Oho, nyt tuli jo 5. Mitäs sitten? Vipu. Vivun tarvitsen. Mitenköhän vipu tehtiin? Pystykö se tekemään tästä? No, se meni just oikein. Nyt meillä on leveriki. Näin pitäisi pärjätä. Oho, siellä on yyhkävän koisaamassa. Nyt joku creeperi vielä paskoa minun uimalta ja sitten minua vituuttaa. Noin. Täälläkin noita huuneja rivini oli yksikkään käytös. Spider! No niin. Vittu mulla on... Otko ne... Otapä tuonekaan. Sinne nurkkaan yksi. Se on, että me laitoin tänne näitä blokkeja ja sitten me tulemme ottaa ne pois. No. Tuohon. Sitten sen tulee siihen.
En muista kukahan se ehdotti, oliko se Aztecs Goonin. Sitten laita valot tuonne pohjaan, niin niistä Glowstoneista justiinsa, mutta mä ajattelin, että me tehdään mieluummin näistä tulee siistimpi. Vittu se. Kaikki jää tuonne pohjalle, että hehehe, pois. Vittu, kun tarvii vähän oikeesti tarvitsi tuota. Nyt me pitää päästä jotenkin maan alle. Mikään korkeus tämä on. Oho, väärä nappi. 62, niin ollaan sen päällä sitten. Nyt se on, hetkinen, se on tuolla korkealla kokki. Missä se on? On se niinku tuossa? Ei ollut siinä. Se on tuossa, okei. Mennäpäs yksi vielä alemmas. No niin, löytyyhän se. Vettä virtaa perkele. Tai joku barrikadit. Noin. Hetkonen. Noin. Missäs mulla on? Oli mulla tuossa, mihin meidän kepitetti. Noin, nyt siinä palaa valo. Painellaan haneen täältä, siellä on yksi nyt päällä. Kun nyt on 6-1, pitäis mennä vissi vielä yksi alaspäin. Noin, kyllä se löytyy. Sieltä se just löytyikin. Noin. Oho, laitan tuohon minun mito dirtti. Hetkonen. Se vähän pitää koko ajan miettiä, mikä se nyt on saatan. Mikä, mihin syvyyteen mutta tää mennä. Löytyy se, mä ajattelin, että eikö täällä olekaan. No, tuonne tanakkalle tortsi. Noin. Vielä yksi. Sitten meidän pitää alkaa räpeltää lisää tuon Redstonen kanssa, mutta... Aha. Mulla vaihtoehto. Täällä tästä vaan mennä. Se olisi tuossa perkele veen ympäröiminen. Tukehtuu sit kun nyt vesi. Kiitos. Ja tossa, noin. Siitä vielä ylös. Noin, nyt palaa pohjassa siistit valot. Nyt pitäis päästä tonne katolle, mutta mä en saa... mä en saa tätä valmiiksi, kun mulla ei tota... Oot tarpeeksi näitä blokkeja. Kun jääpii tuosta vähän vaijaksi. Tosin te voisin vettä tästä, mutta sitten se näkyy helpommin. Katsotaan. Eli tarvitsemme leverin. Niin, just väärinpäin mä halusin toisinpäin. Noin. Noin. Tähän muistaakseni ei tarvinnut olisi repeatteri. Katsotaan, pysyt tykänä nyt. Kaikki kolme sytty niinkö pitääkin. Harvitettu yksi ei syty. Saisinko mä tästä nämä... Ottaisin nämä. No ne tippuu tietenkin alas, kuten arvata saattaa. Onpa nuoki. Mistä ne tuo? Saataisinko me... Ei, sinne jääpii muutama blokki kolmesta ja kiinni, mutta vetän tuosta väliaikainen ratkaisu. Tehdään tohon. Tosin en tiedä sitten kuinka kauan sen väliaikainen ratkaisu kestää, mutta... Antaa olla. Ei se riitä vittu. Teho loppuu kesken, kun pitää tuoda mutka. Kun mä haluan tätä vitun paskaa laittaa tähän. Ai ai ai. Tähän näin. Otetaan tästä maasta pari. Kolme vissiin tarvii. Kolme vielä tuohon maahan on niitä laittaa, kun pystyy vaan... Mie voin kävessä vaan näppäämisen jossakin välissä. Mutta joo, laitatko sen nuo tuohon. Plöp, niin se on siinä. Riittääkö nyt? Ei riittänyt siltikään, mitä vittu? Se on vissiin keskellä tämä täällä. Vai onko? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Juu, se ei vissiin... Se vissiin ei tule riittämään. Mä oon tehnyt pikkusen isomman kuin minun aikaisemmin tämä. Palaa tuo, mutta ei tuo. Fuck.
Repeateri olisi yksi vaihtoehto. Toinen vaihtoehto tekisi tänne toisen vivuun sitten ja tästä näin vettäisiin. Joo, mä teen sen kahdella vivuun. Ihan kaksi musta eri piiriä niin sanotusti tuo. Tällä mitten, niin ruveta saattaa. Kuinka pitkästä jaksosta nyt on perkeleen tullut, kun on tässä aika kauan rakennellut ja mulla ei muutenkaan ole mietitty, miten mä jouduin helvetti julkaisemaan. Eikö se oli vissiin kak... Vittu. Eikö se ollut 13, kun me aloitin. Nyt kello on 20 yli kohta. 13 yli, niin kuin tarkoitin, siis kello oli 13. Noin, tulkaapa sitä sieltä. Otan tohon vaikkapa. Pala 2. No tuon samaan kohtaan nyt kuitenkin. No niin, palaan eli. Nyt se tarvitaan vielä, kyllä se ehkä tarvii vielä toisen tommosen kerroksen ehkä ympärille. Mutta annetaan sen helvetti olla nytten. Vähän aikaa ainakin. Mie vaan haen tuohon jossakin välissä, niin mie saan nämä täyteen ja sitten tuon vetäis tuon, niin se on ihan hyvä. Lasikatto pitää tästä siellä siihen vielä sitten lopuksi, mutta se nyt on vähän jonkun ajan päästä. Tommonen jännännäköinen rakennelma. Se nyt tuli. Kelpaa mulle. Joo. Mä menisin, että oltaisiin tehty tuo valmiiksi. Mutta mä en tiedä, pitäisikö tässä 3x3 portaali, niin kuin joku ehotti. Semmoisen vissiin pystyy tekemään nykyään. Niin. Missä sen tehdä yhdellä ovella se. No, katsotaan. Kuitenkin tämä on aika pitkä jakso jo vissiin. Kohta parikymmentä minuuttia. Niin. Jatketaan siis ensi kerralla ja se on moro.